löysin. Kunnon rämpötys, kunnon rämpötys kuuluu. Ripenk. Tafuk. Henkka mehän YouTubeen. Käyhän auki se sun lahja, senkö mä lähetin sulle. Miksi et saa? Rip Hank. Hyvä, kun YouTubessa ei kuulu sun ääntä, mutta ei sitä tarviikaan. Kuuluu vaan, kun yksin puhuu epätoivoisesti jollekin. No. Elämäni onkin jo yksin puhumista. Masentelukerho. Jaha. Hyvä puhua striimistä, kun ei striimaa. Joo, me te painettiin Jedi, Veine, Katarina, Blitzcrank ja Darius. Mä en mennä, se on Draven ja Olaf ja Suomi. Anni, Jackie ja Leon on päännytty vihollisilta, selvä. Mitä se sinä? Joo, piti vähän muteettaa, kun oli tossa äidille puhua. Niin äiti, tuuppa katto. Voi kanaa, mulla on hirvittävä korkealla MS. Saa nähdä. Oispa kahvia. No sä tankkaat siellä varmaan ihan vaan huvikses.
Kuorleita oli tiin. Mikä on tämä minun ränkkivin reitti? Joo. Ready for battle. 30 seconds until minions spawn. Let me at 'em. Jahas. Mitäköhän buildia tänään tekisi? Eikö tuossa tuo? Examentti Blue Treasury. Spirit Vision, okei. Okay. En katso mikä buildi tekisi. Spirit Visionkin ainakin tarvitsee. Sitten tarvitsen jotakin muuta. Joo, Kein aloitti puolelta.
Henkka on niin kaunis. Rip Henkka. Joo, minä olen huono tällä hetkellä. No, mulla mennään aina huonosti mennään huonosti aina alussa. Joo, mun pitää oikeasti vaan pelkästään farmata, ei mä kenkin. Mulla menee aina huonosti alussa. Sitten late gameista minä vedän itteni feedeihin aina. It's on.
focus, please, that beam. No. Please, focus that team. Galio on aina, joka raidaa tuolla topissa jotenkin. No, aina ei voi mennä hyvin. Sehän se sanoo. Se on sanonta. GG, mikä sanonta. GG, easy on elämän tyyli. Ei, kyllä se minullekin on. GG, easy on mun elämän tyyli. Olen. Ready for battle. Miksi ihmisellä niinku meni ylipäätään niinku 1v3? 1v2 sisään. Ihan sama, minä jään farmaan. En minä tonne lähe. Let me at him. Your turret has been destroyed. No mitä ei. Joo. No ei ainakaan sunaa niinku mun kyllä.
Niin. Joo. Niin. Joo. Joo. Mä nyt ainakin sunkin ääni kuuluu täällä. No arvaa, että tykkäänkö minä tästä maksasta yhtään. Mä en sano yhtään killsen turrettua. Kerran totuun. Shut down. Killing. Voi please tää tiimi. Hyvä kun koko tiimi aika fiidos alussa, niin emme pysty tekemään mitään. Voi please, hyvin alkaa tää striimaaminen. No ihan surkee matsi. Alle 20 minuutissa hävittiin. No. No on se.
Mulla on Rio siihen. No ei niin, mutta yleensä pitäis mennä. Kun miettii, että meillä tuli bronsseja vastaan, no jaati sinänsä, kun miettii bronsseja, oli meidän omiksetkin. Mutta late game, jos oltais jouduttu, niin mä olisin oikeesti tappanut ne joka ikisen näistä. Oho, voi pojat! Kukaan ei acceptanut report. Ai hei, tätä kanaaria, onks te niin söpö? No ainakin siis, jos pitää pieni pentu, niin silloin se on söpö. Sitten kun siitä tulee semmonen iso mörökö, niin se on sitten vähän niinku eri asia. Voisinpä minä vaan joskus poistaa näitä Match Historyssa olevien matseja. Miksi sä pänää leesinin? Leesininhän mä tapan ihan hetkessä. Like real. Käydään ehkä kahvia.
Minä otankin koko kupin. J vastassa Fitsi Veine. Urf Kentsi. Ken Tahma Kennu. Eikö mikä Tahma Tassu? Se on sen nimi. Tahma Tassu. Kiva fäppää meni kuuluu sieltä Henkka. Itekin varmaan. Mä kritiikas, se on nyt semmoista hakkamista, että uhu. Samaa kuin minä et ollut tän isken nyrkinä näppäimistä. Näppäimistä vikaa. Kevinus. Kevisnussi. Chaijaa. Oli Tahmatassun klaani teki. Chaijaa. Boostetted to you. Miksi kukaan pelaa hiileri? Tää on hauskaa. No ei oikeesti. Rii. No, ei sorakalkaa pelaaminen koskaan hauskaa. Soraka. Soraka on paras, jos sillä osaa pelata. Jahas, mua kutsuttiin juuri äsken tää vessapaperiksi. Minions has spawned. Me, Weezy. Mitä? What? Let me at them. Niis, mä oon kututtu yhdeksi sun toiseksi, mutta vielä kertaakaan joku tuttu vessapaperiksi mua. Ready for battle. Mitä? En mä voi sinne mitään muuta sitä vessapaperiksi. Killeriksi. Rise
Mursukara. Rip. Rip Sundeja. Rip Mursukara. Mursuhampaat, jolla on karhu. Joka on karhu. Okei. Okay. Seems legit. Seems legit. Seems... Kiva killsteel. Pystyy ottaa tästä tämmönen. Kiitos. Sain levenapin. Näin, täällä on tämmönen. Missäkään niiden jungle on? Kyllä se näköjään ainakin käynyt jossakin. Näköjään tässä. Yes. Mikä ihme? No Henkka, mä lopetan puhelu. Moro. Nähdään huomenna. Mitä ihmettä? Mitä? Mitä se ihmettä mun MS niin se voi tekemään? MS nyt pysyy alhaalla. Menehän alas. Hyvä. Kiltti poika. Alas. Alas. Ei. Alas. Voi please. No, mä oon saanut nyt yhden tapon. Nolla assistia. Jee, jees kuollu. Se oli millihoopainen. Tämä täytyy olla harmisen... ärsyttyä huijaus. Mikä on tää mun MS? En tiiä, mutta mikä hakee potista niinkin farmit. Se oli kyllä kirjaimellisesti vähän outoa. Olisin päässyt karkoon, kun netti vaan pingas. Päätin myös käyttää ne kaikki manat siinä yhdessä vaiheessa tuossa kohtaa. Niin sekin oli virhe, koska mä käytin en turhan, ei mun ET paljon jotain lämää. Kun miettii. Mutta... Oho, onni. Valitan arvon lintu, mutta... Minun on hyvin vaikea känkkiä siinä, minulla on nimittäin 400 MS. Kuten näet, minulla lagittaa erittäin paljon. Don't even try. My beard. No, se tuli eeppinen ilmalento. Mä puskaan, en vaan varmaan edes näe, jos... Ja sii tulee tänne, minä sitä kyllä rupeen näkemään ainakaan. Mikä nyt? Tämä on ollut pitkään aikaan tämmöstä. Thank you.
Pysy siinä. Se oli hirveet. Ei, huijasin. Antaas. Let me at him. It's on. Please then. Mitä mulla on niissä ylipäätään päällä täällä? Ei mulla pitäisi olla paljon mitään päällä. Niinku väärää. Joo, ei tässä ole pysty tekemään. Mä painan F-kin monta kertaa. Ei, edelleenkin siinä se on se. Täsi. R-painoin. Ei, se on siinä edelleenkin. Katsotaanpa. Ups, ja nämä on päällä. Ei muuta. Toivottavasti en joudu oikeesti lopettamaan striimaamista, mutta erittäin ärsyttävästi on. En minä kyllä näillä MS-llä mitään rupee känkkimään. Jos nyt niinku totta halutaan puhuta. Mä painan kuuta tähän. Hyppää siihen. Let me add up. You're in my kingdom now. An ally has been slain. Ready for battle. Näköhän se todella oikea häppäs. Who's next? Voi vitsi, tämmönen ämmönen ainakasti. S
Surprise! I'm back. Please, damn it. Please. It's on. An enemy has been slain. Let me at him. Your turret has been destroyed. Ready for battle. Surprise! I'm back. Ja sinun kysyy en ainakaan koossa. Hirveitä koossia multa. En usko tehdä puolella. Enpä kirjoitakaan mitään. Mulla oli auto, että häät. Now it's my turn. Moikka, en ole minä. Heippaa. Hei, ihan rauha, kaveri, please. Ei. Mä en vaikka haluaisin lähteä pois täältä, mutta kun glitsas, niin terve. Joo, minä olen todella tehtävä vähän kohta tästä rinnaa. Tuntuu, että rinnaa ei ole sieltä aivan. En ole varma. Voin yrittää jatkaa. Sitten se johtuu siitä, kun mulla on fifi puhelimessa. Ja mun tabletti on käynnissä. Voisi se siitäkin olla kiinni. Kun nekin ihan kummatkin vie multa nettiä. Näin kummallisesti älyisin. Ei se silti näköjään kauheammin laskenut. Mitä enemmän porukka tulee, niin sitä enemmän koko ajan tulee tätä. Heppinen hyppy, tää se sanno olis. Kyllä lakaa sen verran varmasti kuule, kun menneet tänne, niin ei saa mitään tehtyä.
Musta tuntuu, että mulla on ihan lämmin vastaamatta täällä. It's on. Missed. Nää, se on oikeesti jo osiossa. Ei, ei, ei. Varma. Tiimi. Jaas, mulla on tässä MS näköjään laskenut. Olin niin keskittynyt, että en huomannut. Let me at 'em. Where are they? Tää en mä sinua vasta, heipä. Lopeta. What the? No feed, fed. Missä tää turuntlumpe oli? Sekin kuoli. Kenelle? Jiile näköjään kuoli. Niin. Hienoa. Fiidetkaahan Jiite. Hänhän sitä tarvitsee. Voittaaksen minut. Mulla on eniten farmia mekin tässä. Trundlin kanssa on eniten farmia. Ei oo tuolla mitään. Katsotaan. Mä menen toppiin. Kenellekään ei oo teepätä, niin miksei. Koska miksei jakaa taas 200 MS:ää. Joksihan on split-pussi champion, mutta minä en nyt jaksa splitata. Ei oo kankka. Pistä se party. It's on. No, katsotaanpas. Morgana. You baited. No niin, nyt ne kuoli. Kato, jiivetä se kuun. Joo, mitä se idea? Ei tässä nyt näin voi käydä.
Miksi kuosta talo niin tuonitimi? Nice farm allies. Go in, go in. I got a free farm. Tekisimme niin sanoisin tässä kohtaa, että report allies, mutta enpä sanoikaan. Koska miksipä sanoisin. Morgana! Et halua savittaa tuolla. Morgana, surra. Käytetään mä enää varma kun. Ei, pitää. Minä olen tulossa. Hirveen vaikeudessa. Miks? Hetkinen. Voi kananmylly. Voi kanankana. Jos joku sattui huomaamaan tuo, niin sovitaan näin. Ei tapahtunut mitään. Noin. Minä oikeesti rakensin tuon ruidisomenin, sen jälkeen mä rakensin tämän. Magic Resistance se puutsit kyllä täytyy rakentaa, sen minä huomasin. Ne täytä rakentaa. Mä voin vielä kärrätä tää matsin. Trundlen kaa. Trundle! So, Trundle war. Näin saadaan assistia. Heität kuun omiksi ja smaittaat vihollisen. Jos et osaa tehdä niin, tulee MC Nittonin. Let's be there.
katsotaanpas. Magic Resistance ei tarvittis. Itseasiassa ei. Tänään. Joo, eihän mulla oo vielä paljon Magic Resistancea. Kengit on ainoat. Kenen vaan attack speedia ihan sitä varten, että vois splitata. Usko sitten sitä topen tekemään. Maista Caitlyn ja... An enemy has been slain. Sei kertsi. Anibia. Jura. Anly. P-Baron. Nice dragon. You have slain an enemy. Bring it on. Bring it on. Katsotaan kuka tulee vastaan. Katsotaan vähän ready, niin sitä kukaan niitä vettua vihollisia. Let me at 'em. Ready for battle. Tässäkin toimii vähän glitchi, mitä ei. Masterin kanssa ihan muuta. Ja pur. Morgana. Why you shield? Dominating. Destroyed.
Useless. Pitäisiköhän vikana ite minä olla rakeepiden tullut mieleen. An ally has been slain. Hei äiti, oot se kahvia varmaan tullu jo. Voi please, et oikeesti tää meidän bottileini. Mä yritän kärrätä tää, mutta kun pitäis tappaa ihan veini. Takana on tuo tahto. Nice, kill her penta. Yes, go, go. Yes, yes. Yeah. Yes. Yes. Varmasti ruppee surrendaa. Nousi MS taivaisi siinä yhdessä vaiheessa. Mä en mä tiedä kumpaa. Mä hanoraa ehkä Anivia, se ymmärtäisi mitä pitää tehdä. Nonni. Nonni, mutta sanotaan tältä kertaa hei hei, nähdään seuraavalla kerralla ja bye bye.